Vittu! Kato, pieni paska. Keuli mopon ajo. Keuli isän palaudalla. Teudo on vitun homma! Vitun pieni molo! Teudos asuu hiiri persees. Teudo vitu kyrpä. Teudo kasvaa sieni munas. Asia, mä lyötän. Älä rikos. Hullu. Mä oon apina. Kato, mä rikkoin. Sopiiks? Ei. Joo. Ei kannata. Kämärään tulee. Vittu! Mä lyö pian lapilla sua perseeseen. Ja perseeseen. Saanko mä oon teidän kanssa? Joo. Ei sano mummulle. Mulla on kyrpää.